Oikein lämpimästi tervetuloa tänne valtuustosaliin. Mä oon Riikka Venäläinen, työskentelen Yleisradiossa uutisajankohtaistoimituksen yhteiskuntatoimituksen päällikkönä ja juonnan paneeli. Meillä on tunti 15 minuuttia aikaa keskustella työn ja perheen yhteensovittamisesta. Siitähän puhutaan paljon, mutta nyt puhutaan vähän lisää. Siitä ei voi oikeastaan puhua liikaa. Siitä on valtavasti tutkimustietoakin olemassa ja vähän alkaisi tuntua siltä, että olisi aika siirtyä pikkuhiljaa puheesta tekoihin. Ja sitä Väestöliittokin tässä yrittää. Väestöliitolla on kampanja, tuo nelivuotinen kampanja työn ja perheen yhteensovittamisen helpottamiseksi yhdessä erilaisten työelämän tahojen ja muiden kanssa. Ja tämä on kiinnostavaa. Juuri tällä hetkellä on Väestöliitolta tullut ulos tiedote, jossa Väestöliitto haastaa Juha Sipilän hallituksen työskentelemään itse perheystävällisesti. Tämä on ihan hauska tällainen henkilökohtainen aloite. Mut meillä on paikalla hieno joukko panelista ja nyt on aika esitellä heidät. Voitaisiin ottaa vuorotellen tästä, jos nousette vaikka, nostatte käden ylös, niin kukin tulee tunnistettua hyvin. Mikko Koskinen, SAK:n koulutuspäällikkö. Ja kun nyt puhutaan perheestä, niin sanotaan vähän, mennään nyt ihan sen privaatinkin puolelle. Sulla on kaksi lasta ja sä oot eronnut. Kyllä. No niin. Sitten Oksalan Ilkka EK:sta, johtaja. Sulla on kaksi alle kouluikäistä lasta, oot naimisissa. On naimisissa, vaimo on tuolla. No niin, onneksi olkoon. Sitten meillä on Antti Neimala, Suomen yrittäjien varatoimitusjohtaja. Hänellä on tytär, mutta hän on jo sen verran iso, että on kirjoittanut ylioppilaaksi ilmeisesti juuri nyt. Kyllä, juuri näin. Harkitsee jatko-opintoja. Ja oliko teillä peräti pari koiraakin? On kyllä joo. Niiden kanssa se yhteensovittaminen on sitä vaikeaa. No niin, mä tiedän vanhana koiranomistajana. Sitten meillä on Ville Niinistö, vihreiden puheenjohtaja, oppositiojohtaja. Kaksi kouluikäistä lasta, sinäkin olet eronnut. Ja Eija Koivuranta, Väestöliiton toimitusjohtaja, 4 lasta. Kyllä, ja yksi lapsi 10 kuukautta, ja vielä siinä perheessä koira. No niin, siinä on sovittamista kerrakseen. Ja sitten meillä on Ritva Viljanen, Helsingin kaupungin apulaiskaupunginjohtaja, vastaa sivistystoimesta muun muassa, ja 2 lasta. Minkä ikäiset ne onkaan? Kyllä vaan, minulla on 24 ja 27 vuotta ja tyttäret. Ja sitten voisin ehkä lisätä siihen, että mä olen myös kunnallisen työmarkkinalaitoksen valtuuskunnan puheenjohtaja. Edustat työnantajaa mitä suurimmassa määrin. Helsingin kaupunkihan on myös valtavan iso työnantaja. Paljon niitä onkaan niitä työntekijöitä? No, jos ihan kaikki lasketaan mukaan myöskin meidän koko konserni, meitä on 45 000, eli me ollaan Suomen suurin työnantaja. Joo, sanois Villellä on joku tuossa. Mun tuli mieleen, kun tässä esitellään tavallaan taustoja siltä kannalta, mikä on perhe- ja työelämän yhteensovittamisen kannalta olennaista, niin musta on absurdia, että ihmisiä kutsutaan eronneiksi, koska se on joku toimenpide, joka on tehty joskus. Mä olen yhteishuoltaja nyt, ja meillä on yhdessä perhe, joka on joka toinen viikko lapset mulla ja joka toinen viikko ekspuolisolla. Ja se on mun elämäntielän, ei se, että mä oon joskus allekirjoittanut jonkun paperin pari vuotta sitten. Tämä on erittäin hyvä pointti. Mä olen mennä itsekin eronnut, ja sen, kun olen perustanut uuden perheen, ja paljastaa nyt itsekin, että meillä on perheessä 5 lasta. 2 yhteistä, 1 mun ja 2 puolison, ja siinä sitten on kovasti kaikenlaista säätämistä. Mutta mennään vielä yhden henkilökohtaisen kulman kautta tähän, koska tämä työn ja perheen yhteensovittaminen mitä suuremmassa määrin omakohtaisilla kokemuksilla on iso merkitys. Ja te olette kaikki tavallaan johtavassa asemassa, näytätte osaltanne esimerkkiä alaisillenne, työyhteisöillenne, ympäristöönne, säteilette sitä, mitä toimitte. Niin tämä on jännää, tämä on joskus multakin sanonut, että kun sä oot nainen ja sä oot johtaja, niin miksi sä puhut niin paljon tuosta perheasiasta, että eikö se syö sun uskottavuutta? Mä oon sanonut, että päinvastoin, että ei se perhe sillä häviä, että se laitetaan kaappiin, vaan enemmänkin niin kuin myös miehiltä pitäisi kysyä tästä asiasta, miten he tätä setvii, että se on kaikkien etu. Perheet ei lakkaa olemasta sillä, että niitä pidetään piilossa. Puhutaan nyt siis. Mä kysyn ensimmäisenä Villeltä, kun sä nyt siinä olit heti aktiivisena, niin miten poliitikko sen tekee? Oliko se niin kuin ministerinä, oliko se mahdollista toimia perheystävällisesti? No työ on semmoinen, oli 24/7 ja oppositiojohtajallakin kiirettä pitää, niin kuka sun lapset hoitaa? Hyvä kysymys. Ne on niin fiksuja lapsia, että hoitavat paljon itseään, mutta kyllähän se niin kuin kaikissa töissä ja varsinkin niin kuin älytöissä, joissa helposti työ tulee kotiin, niin se vaatii aikuisilta sitä, että pystyy olemaan läsnä silloinkin, kun on kotona ja tekee sieltä käsin töitä. Ja sitten taas niin kuin, että pystyy sanomaan ei töissä iltatöille. Mä tein sitä, että sitten sen jälkeen, kun me oltiin eronneita, niin sen jälkeen se viikkorutiini oli niin, että kun mä olin ministeri, niin joka toinen viikko mä sanoin, että mä en ota 5 jälkeen yhtään kokouksia, jolle ei ole ihan pakko. Ja välillä pääministeri keksi jotain ihan katalaa mun päämenoksi. Ja toi Hannu Mäkinen budjettipäällikkökin oli mukana niissä väännöissä, kun budjettikirjoja öitä myöten niin lueskeltiin, niin silloin piti hankkia joku lastenhoitoapu, että isovanhemmat tai muut autto. Mutta muuten niin mä hoidin joka toinen viikko lapset ministeriaikanakin itse. Mutta on ihan julkisuuteenkin sanonut, että jossain vaiheessa oli aika
aika niin kuin burnoutin paljon vartalla ja jaksamisen rajoilla, että se on hyvä myös tunnustaa se, että ruuhkavuosina on rajat, mitä ihmiset jaksaa, ja se kannattaa mieluummin tunnustaa ja tunnistaa etukäteen kuin jälkikäteen, että sitten pystyy sille tekemään jotain. Se on viisasta puhetta, ja siksi näistä asioista onkin hyvä puhua ääneen. Mitäs Ilkka Oksala, kun sulla on ne kaksi alle kouluikäistä, niin onko sä itse johtajana näyttänyt esimerkkiä tästä työn ja perheen yhteensovittamista omassa työyhteisössäsi? Joo, kyllä. Kyllä mä molempien poikien syntymän aika käytin tietenkin isyysvapaan ja myöskin sitten toisen pojan syntymän jälkeen sitten vanhempain vapaata. Ja myöskin silloin, kun meillä on aika ajoin nämä pojat sairaita, niin myöskin minä olen joskus töistä pois ja hoidan niitä. Tähän on tietenkin valitettavaa, että meillä vieläkin on niin, että pääsääntöisesti silloin, kun lapset on sairaita, niin lähdetään siitä, että se on sitten äiti, jonka pitää jäädä töistä pois. Ja ulkopuolista apuakin on käytetty, mutta täytyy sanoa, että tässä nyt tässä uudessa hommassa, niin EK-työmarkkina-asioista vastaavana johtajana, niin kyllä nämä joskus tuppaa mennä nämä työajat sen kaltaisiksi. Siinä on kyllä pääsääntöisesti SAK, kun ei aina periksi iltapäivällä, vaan tuppaa aina menemään niin kuin aamuyöhön. Että antakaa periksi iltapäivällä, niin mä ehdin sitten ajoissa töistä kotiin. No teidän pitäisi Mikon kanssa ruveta diilaamaan näitä asioita. Ihan hyvä homma. Päästään muistakin asioissa sopuu paremmin. No mitäs Mikko, millaisia haasteita sä oot itse kokenut työn ja perheen yhteensovittamisessa? No kyllä tässä haaste on ollut, että tietysti niin kuin, omalta osalta näytin esimerkkiä ja oli jotenkin itsestä selvää, että myöskin niin kuin silloin kun lapset oli pieniä ja vanhempainvapaata jaettiin, niin olin itse vanhempainvapaalla ja käytin isäkuukauden ja näin poispäin. Mutta nyt tässä uudessa tilanteessa niin myöskin yhteishuoltajuus on ja nopealla rytmityksellä, että aina noin puolet viikosta niin lapset on mulla, mutta siinä on ehkä se, että kuitenkin niin asutaan ex-vaimon kanssa lähekkäin Helsingissä ja ikään kuin lapset vaihtaa siinä sitten osoitetta niin kuin kohtuullisen sujuvasti. Ja täytyy sanoa, että yksi semmoinen keskeinen niin kuin työn lisäksi, joka on sitten joustanut osaltaan tämän oman elämäntilanteen mukaan, niin on tietysti sitten nämä hyvät kunnalliset palvelut, jotka niin kuin ikään kuin takaa sen pohjan, että uskaltaa lapsensa viedä aamulla päiväkotiin ja voi olla vakuuttunut siitä, että lapset on hyvässä hoidossa myöskin sitten iltapäivällä, kun tulee heitä hoidosta pois hakemaan. No niin, kiitos Mikko. Mitäs Antti, sun lapsesi on täysikäinen, sä oot nähnyt vanhemmuutta pitkään, niin kerro joku semmoinen positiivinen kokemus työn ja perheen yhteensovittamisesta sun vanhemmuusurallasi. No ne kokemukset on kaikki tietenkin positiivisia sillä lailla, että siitä kertyy elämänkokemusta, joka auttaa ihmistä eteenpäin niin työssä kuin perheessäkin. Mutta ehkä mä aloitan siitä, että silloin kun meidän Katja oli pieni, niin mä olin 3 kuukautta kotona. Pidin sen verran hoitovapaata ja se oli aika hauskaa, miten mun silloiset kollegat reagoivat tilanteeseen. Mua pidettiin aikamoisena sankarina, kun mä näin teen. Ja sitten kun tapas kundikavereita jossakin, niin sanoin, että joo, kyllä mäkin olisin noin tehnyt, jos mulla olisi vaan ollut töiden puolesta siihen mahdollisuus. Ja sitten ne huomasi sitä, että tuli sanottu jotakin vähän kummallista ja siinä sitten pyöriteltiin pikkasen silmiä ja jatkettiin eteenpäin. Toisen esimerkin vielä siitä sanoin, että miten sitä lasta on tullut ohjattua ja oltu sen kanssa, niin mä oon silläkin lailla kummallinen kaveri, että mä oon 3 kertaa muuttanut maasta toiseen mun vaimon duunien perässä ja ollut Singaporessa 2,5 vuotta vihtorina ja siinä sitten samalla hoitanut sitä lasta, kun hän oli 3-5 vuotta ja kyllähän siinä tulee ihan hyvä suhde siihen tenavaan, mutta se tietysti täytyy sanoa nyt tästä roolista, että kun mä katselen omaa työuraani taaksepäin, niin kyllä se varmaan työn antajallekin on antanut, että on käynyt hakemassa erilaisia kokemuksia, mutta onhan se aika pirullista työnantajan näkökulmasta, että tällaisia kun harha loikkia tehdään. On kiva kuulla Suomen Yrittäjien varatoimitusjohtajan suusta näin. Kiitos. Mitäs Ritva, sä apulaiskaupunkihan vastaat sivistystoimesta. Muistatko itse, miten pienten koululaisten iltapäivät sujuu silloin aikanaan? Kuka heidän peränsä silloin katsoo? No kyllä totta kai muistan ja kyllä perheen tuki, eli että puoliso osallistuu lastenhoitoon on ollut mulle ihan välttämätön. Ilman sitä kyllä olisi ollut elämä vaikeeta, että
mä myöskin otan naisnäkökulmaa tähän vähän, että kyllä mä sanon, että naisjohtajat ovat joutuneet antamaan yksityiselämästään enemmän kuin miesjohtajat, että sen uran varrella, että se etenee ja siinä mielessä se, että siellä on ollut puoliso ja perhe, joka on auttanut, niin on ollut tärkeä. Kyllä. Eija, sinulla on suuri perhe, 4 lasta nykymittakaavalla, miettinyt suuri. Nuorin on 17-vuotias, on kehitysvammainen. Millaisia haasteita on tässä työperheen yhteensovittamisessa, kun on yksi lapsista on erityislapsi? No, ei ehkä kehitysvamma ole oikea diagnoosi hänelle, mutta voisi olla sekin. No se tarkoittaa sitä, että kaikki päivät räätälöidään, koska on lapsi, joka ei pysty itse liikkumaan niin vapaasti, että voisi ihan perustarpeistaan huolehtia. Se tarkoittaa, että lapsi ei koskaan voi jäädä yksin kotiin aamulla, vaan jomman kumman vanhemman tai sitten jonkun kolmannen henkilön pitää olla lähettämässä häntä kouluun. Se on todella niin kuin voi sanoa, että muistan joskus, kun edellisessä työpaikassani sosiaali- ja terveysministeriössä menin ottamaan kupin kahvia ja olin silloin työmatkalla ostanut pullankin. Ja sitten silloinen osastopäällikkö Jarkko Eskola tuli käytävällä vastaan ja sanoin, että hei Jarkko, että mä hain nyt kahvia kupin, niin mulla on pullakin. Että mä olen todella tämän ansainnut, sillä se on eräänlainen pieni ihme, että tänäänkin olen töissä. Mutta se, silti se on niin kuin, miten mä sanoisin, rikasta elämää. Joo, kiitos kaikille. Hienoa avoimesti te puhutte kokemuksista. Mä arvostan kyllä todella paljon, mutta mennään ihan totekaan tänne pika-äänestys tähän väliin. Puhutaan työn ja perheen yhteensovittamista. Onko suomalainen työelämä vuonna 2015 riittävän perheystävällinen? Ne, jotka on sitä mieltä, että kyllä, käsi ylös. Tämä on yksi mieliltä. No, mutta nyt me lähdetään tämän ratkomaan. Tämä on hirveän hyvä pohja lähteä, koska meillä ei ole muuta kuin parannettavaa tilanteessa. On tietysti monen muuhun maihin verrattuna hyviä asioita, mutta paljon on vielä tekemistä. Ja mennäänkin ihan perusasioiden äärelle, eli tätä työn ja perheen yhteensovittamista, sille pitäisi muuten keksiä joku kivempi sana, se on hirveän pitkä rimpsu ja sitä tässä hokee, niin menee melkein kielisolmuun. Mutta sitä voidaan käsitellä ainakin 3 eri tasolla. On lainsäädännön taso, sitten on työehtosopimukset eli TESit ja sitten paikallisen sopimisen taso. Ja hallitusohjelmassakin on nyt kirjaus myös muun muassa työaikapankkien käytöstä, mutta tähän mennessä sinne käyttöönotto on ollut vielä kyllä hyvin hidasta. Puhutaan vähän näistä teemoista. Mihin, kun ajattelet tätä lainsäädäntöä, TESejä ja paikallista sopimista, niin mihin tasoihin vaikuttamalla tai kehittämällä saataisiin parhaat tulokset perheystävällisyyden kehittämisessä? Jos vaikka Ilkka Oksala aloittaa tästä. No ihan parhaat tulokset tulee varmasti siitä, että asenteet muuttuu. Että mun mielestä meillä on aika hyvässä kunnossa lainsäädäntö ja myöskin työehtosopimukset tältä osin. Totta kai on parannettava varaa ja sen takia en nostanutkaan kättä, koska koskaanhan ei voi sanoa, että tämä on niin kuin täydellistä. Mutta kyllä tämä niin kuin ne suurimmat haasteet on vielä siinä asenteissa, että millä tavalla asennoitutaan työpaikalla esimiehet, mutta myöskin työkaverit asennoituu siihen, että ihmisellä on työn lisäksi myöskin perhe. Mutta kyllä se työnantajan intressi vähintäänkin jo keskipitkällä aikavälillä on se, että ihminen on tasapainossa tämän työn ja perheen kanssa. Eli mä sanoisin, että ne on ne asenteet ylivoimaisesti tärkein asia. Suurempi este kuin lainsäädäntö. No mitäs kun meillä on kuitenkin hallitusohjelmassa sanotaan, että on kirjaus muun muassa työaikalain uudistamisessa. Mitäs oppositiojohtaja sanoo tähän, että mikä nyt olisi sellainen perheystävällisempi työaikalaki? Ilkka on varmaan oikeassa, että asenteissa on isoja ongelmia, mutta sitten kun tullaan siihen kysymykseen, että millä korjataan asenteet, niin sitten tullaan äkkiä siihen, että tarvitaan lainsäädäntöä, jotta ihmiset uskaltavat tehdä uudenlaisia valintoja. Et pelkästään niin kuin valistuksella se ei muutu, että esimerkiksi isät käyttäisivät enemmän perhevapaita. Jos me valistamalla nykyvauhtia yritettäisiin päästä siihen, että nykyisillä rakenteilla siihen, että isät käyttäisivät 1/2 perhevapaista, niin ollaan laskettu, että siihen menisi 200 vuotta. Se lisääntymistahto isien perhevapaiden käytössä on aika hidasta, jolloin me tarvitaan uusia rakenteita. Niin joo, sä puhut muusta kuin työaikalaista nyt tästä ikään kuin kiintiöimisestä. Joo. Tullaan siihen vielä erikseen vähän myöhemmin. Mutta jos mennään näihin kysymyksiin, niin mä uskoisin, että varmaan tarvitaan niin kuin ylätasolla sellaisia rakenteita ja käytäntöjä, joita voidaan sitten paikallisesti soveltaa. Että työaikapankkien käytössä tarvitaan kansallisia ratkaisuja, jotta se niin kuin käytäntö on mahdollisimman helppoa, että siellä on niin kuin käytännön ongelmia, että ei osata kyetä käyttää sitä niin joustavasti kuin pitäisi. Ja mä tiedän, että tässä on niin kuin eri ministerit tehnyt sen eteen töitä, että se lainsäädäntö olisi mahdollisimman joustavaa.
Ja sitten meillä tulee se niin kuin iso ongelma, että lainsäädäntö edelleen lähtee, jos niin kuin tiivistää, niin pitkistä pysyvistä työsuhteista ja myös näissä kysymyksissä, niin se pätkätyöläisten, freelancereiden, yrittäjyyden ja palkansaajuuden välissä maastossa olevien ihmisten määrän kasvu, niin näillä ihmisillä on se heikoin turva myös perheen ja työn yhteensovittamisessa. Ei heiltä kysytä, että sopiiko se heidän olosuhteisiin se töihin tulla tiettynä aikoina, vaan kyllä se enemmän menee niin päin, että he joutuu sitten tekemään töitä siinä aikataulussa, kun sitä työtä saa. Joo, näin. Mitäs Ritva Viljanen, sä edustat julkista isoa työnantajaa, niin mitä sä sanoisit tästä työaikalaista nimenomaan? Olisiko siinä perheen kannalta jotain kehitettävää? Joo, no mä ensin sanon samaa, mitä tässä Ville sanoi, että tämä on ollut hämmästyttävää, miten hitaasti perheiden sisäiset valinnat ovat muuttuneet. Eli tämä on ollut vuosikymmeniä ja oikeastaan prosentin heilahdusta ei ole tapahtunut siitä, että miehet käyttäisi perhevapaita enemmän. Ja melkein perhevapaista tyypistä riippuen, niin se on yli 80, melkein 100%, kun valinnat tekee nainen. Ja silloin siitä tulee työnantajan näkökulmasta valitettavasti, jota ei saisi tehdä, mutta tulee niin, että nuoresta naisesta tulee tietynlainen riskianalyysipaikka. No, kaikkein suurin tarve minusta perheillä on siihen työajan duunaamiseen. Ja sen takia me ollaan KT:ssa, kunnallisessa työmarkkinalaitoksessa ja myös Helsingin kaupungilla niin kannatettu paikallisen sopimusvapauden lisäämistä, että sitä työajan duunaamista voitaisiin tehdä. Sitten toisaalta myöskin määräaikaisia työsuhteita, vain muutamien tuntien tekemistä ja sen tyyppisiä vapauksia tunnutaan kaipaavan niin kuin nykyistä väljemmin ja nykyistä enemmän. Eli tällainen kuin työnteon räätälöinti henkilökohtaisesti, sen duunaaminen henkilökohtaisesti on se, mitä minusta meidän työntekijät toivoo. Joo. No mitäs Mikko SAK:n edustajana, niin millaiset reunaehdot paikallisessa sopimisessa pitäisi olla, että perheystävällisyys voisi toteutua? No kyllä se varmaan lähtee siitä, että niin kuin Ville tässä totesi, että meillä pitää olla kuitenkin tietyt lainsäädännölliset niin kuin rakenteet, se tietty pohja, jolle sitten rakennetaan sitä paikallista sopimista ja tietysti sitten työehtosopimukset osaltaan ikään kuin luomassa sitä kehikkoa, jonka puitteissa voidaan niin kuin työpaikalla sitä paikallista sopimista tehdä. Et näin se, musta se pääsääntö ei pelkästään tässä kysymyksessä, vaan kaikissa muussakin menee. Mutta sanoisin näin, että meidän pitää kyllä lisätä sitä kulttuuria edelleen siellä työpaikoilla siihen suuntaan, että ne kaikki mahdollisuudet, joita on, niin käytettäisiin maksimaalisesti. Ja tämä on ehkä vähän tämmöinen kliseinen, että aina joku mainitsee, että pitäisi lisätä tiedotusta ja viestintä näistä kaikista perhe-etuksista ja siitä, että miten niiden käyttöä voitaisiin lisätä, joustavoittaa ja parantaa asenteita. Mutta se on ihan totta, että meillä on, musta tuntuu, että aika vaikeasti ymmärrettävä perhevapaajärjestelmä ja puhumattakaan sen rahoittamisesta ja erilaisista etuksista ja niiden nimikkeistä, että voi olla niinkin, että avautuu niille ihmisille, jotka sitten tarvii siinä työ- ja perheen yhteensovittamisessa sitä lisätietoa, niin aika vaikeana järjestelmänä myöskin monesti. Kiitos. Mitäs Eija, kun sä Väestöliitossa oot varmaan paljon näitä asioita pyöritellyt työksesi ja pohtinut joka suunnasta, niin mikä siinä on, kun puitteet on kuitenkin aika hyvä? Totta kai tarvitaan vielä rakenteellista uudistamista ja lainsäädännön muutoksia ja muuta, mutta miksi ei tartuta niihin nykyisiin mahdollisuuksiin? Mistä se Ilkankin kuvaama asenneasia tulee? Niin, se onkin aika vaikea kysymys. Kyllä se varmaan on todella, ehkä sekin, mihin Ritvakin tässä viittasi, että on todella pitkä historia siitä, miten työt jakaantuvat perheissä, mutta ne voivat toki jakaantua muutenkin. Meidänkin perheessä on oltu kyllä hyvin tasavertaisia monissa asioissa, mutta kyllä mä näkisin, että ehkä me tarvittaisiin kaikki nyt sellaista rohkeutta. Tässä mun täytyy sanoa, että vaikka mä tunnen tämän seurakunnan aika jo monestakin yhteydestä, niin yllätyin siitä, kuinka paljon näitä perheystävällisiä valintoja itse asiassa kaikilla oli. Niin ehkä me tarvittaisiin sellaista rohkeutta, että me kaikki, kuka tahansa meistä, että me otetaan ikään kuin se valta omiin käsiimme ja päätetään, että hei, nyt mä teen aloitteen, mä tuon mun asian esiin, ja mä lähden viemään sitä eteenpäin. Mä uskon, että
työpaikoilla työnantajat voisivat suhtautua siihen hyvinkin positiivisesti. Mutta työnantajat ehkä elää sellaisessa illuusiossa, ja esimiehet, että meillä on jo kaikki kunnossa. Mä tein huvikseni eilen illalla testin, mietin niin kuin Väestöliittoa työnantajana, että onko se perheystävällinen, niin mitä mä sain? Jotain 20/34 pistettä. Eli parannettavaa olisi meilläkin. Ja se me tehtiinkin sellainen pieni testi, että me kysyttiin ihmisiltä. Mä luulin, että meillä on, niin kuin tarvitaan yksi muutos, mutta kyllä työntekijöiltä tuli heti monta. Eikä ne olisi mitenkään vaikeaa toteuttaa. Aivan kaikki pitäisi vähän katsoa kollektiivisesti peiliin tässä. Sekä henkilökohtaisella tasolla että sitten niin kuin omissa työyhteisöissämme. Mitäs Antti Neimala, edustat yrittäjiä, niin mitäs tällaiset työaikapankit, niin mitäs sä niin kuin yrittäjien näkökulmasta tiedät, miten niitä käytettäisiin ja onko se realistinen vaihtoehto? No kyllä tietenkin työaikapankkien käyttö on realistinen vaihtoehto, mutta tällä hetkellä meillä järjestelmä ei oikein taivu siihen, että kun sä kysyit, että millä tasolla pitäisi muutoksia tehdä lainsäädännön TESien vai paikallisen sopimisen kautta, niin meillä lainsäädäntö estää kun meikäläisessä kentässä työaikapankkien käytön aika tehokkaasti ja se silloin tietysti tarkoittaa sitä, että sitä lainsäädäntöä pitäisi muuttaa. Ja jos nyt niin kuin tästä nappaa, mitä on keskusteltu vähän kiinni, että mitä pitäisi saada aikaiseksi. Mä jututin muutamaa yrittäjää tätä tilaisuutta varten ja kyllä he painottaa sitä paikallisen sopimisen tarvetta. Että sieltä se lähtee, sieltä työpaikoilta se kun järki tehdä fiksuja perheystävällisiä ratkaisuja, jotka on myöskin työnantajan edun mukaisia. Ja no se nyt pitää mainita tässä ihan väkisin kuitenkin, että kun mietitään niitä rakenteellisia asioita, joihin tässä on myös viitattu, niin kyllä se, mitä Seija Eslander, naisyrittäjien puheenjohtaja, joka tuolla heiluttelee kättä tänne päin, niin on painokkaasti tuonut esille, on se, että naisvaltaisilla aloilla on sellainen kustannustaakka ja riski tekijä olemassa, jota pitäisi lainsäädännön kautta tasoittaa, jotta me pystyisi mahdollisimman tehokkaasti ja perheystävällisesti myöskin työpaikkoja luomaan. Tämä asia, joka on tosi pitkään ollut keskustelussa, mutta ei ole jostain kumman syystä edennyt, että kaikki toivo siihen, että se etenee. Paikalliseen sopimiseen, mennään vähän hetkeksi vähän syvemmälle siihen. Meillä on tässä SAK:n ja EK:n edustaja. Tuolta ainakin tämän niin kuin Väestöliiton taustaselvityksissä tätä projektia varten on tullut esiin, että palkansaajapuolelta semmoista, että työnantajapuolen kanssa olisi hankala sopia jouston elementeistä, tai että joustavuus olisi vain yksipuolista, että työnantaja joustaa, mutta toisaalta Antti tuolla yrittäjän edustajana sanoi, että on haluakin sopia paikallisesti, niin otetaan tämmöinen minuutin keskustelu. Ilkka ja Mikko, ottakaa siinä, mä otan aikaa, tai annetaan 1,5 minuuttia, vähän armoa, minuutti on aika lyhyt aika, niin keskustelu siitä, että mikä tässä on, että miksi paikallista joustoista on niin vaikea sopia, vai onko se vaikeaa, ja onko se työntekijä ainoa, joka joustaa, ja vai eikö se yrittäjä saa niille työntekijöille läpi, kun on niin jääriä siellä, ja mitä tälle voitaisiin tehdä? Se on ratkaisukeskeinen väittely. 1,5 minuuttia ja ottakaa hetki, mä pistän täältä kellon pyörimään vielä. Valmistaudutte ja aika alkaa nyt. No niin, eikö sovita siitä, että aika moni nykyään lailla pakottava normi niin muutetaan semmoiseksi, että joko työehtosopimuksilla voidaan sopia niistä toisin tai suoraan paikallisesti toisin. Ja sovitaan, että syksyllä 2016, kun on liittokohtaiset kierrokset, niin sitten TESeissä sovitaan lisää paikallista sopimista. No, kyllä tietysti voidaan siihen suuntaan mennä, mutta niin kuin totesin tuossa jo aikaisemmin, että meillä pitää kuitenkin olla ne raamit, jotka tulee sen lainsäädännön kautta. Meillä on monia sellaisia asioita, joita kannattaa jatkossakin sopia työehtosopimuksilla. Ja minusta se, mitä me tarvitaan siellä työpaikoilla, niin sitä ihan aitoa yhdessä tekemistä ja asioista sopimista lisää sitä ymmärrystä siihen, että kun esimerkiksi niitä asioita, jotka yhteistoimintalain puitteissa yhdessä sovitaan, niin ne aidosti myöskin yhdessä keskustellen sovitaan ja kunto laitetaan, että me tarvitaan sitä myöskin, että me luodaan sitä aitoa keskustelukulttuuria sinne työpaikoille. Joo, ja joustaminen tietenkin tarkoittaa puolin ja toisin. Työntekijä joustaa ja työnantaja joustaa. Eihän se muuten ole joustamista, jos ei se ole puolin ja toisin. Mutta sitten pitää tietenkin ottaa huomioon, että kaikissa töissä, nyt jos puhutaan tästä vanhemmuudesta, niin kaikista töissä tämä ei ole tämä työajanjärjestelmän ihan samanlaista, että jotkut on sen luonteisia töitä, että pitää olla oikeasti fyysisesti paikalla. Sitten jossakin asiantuntijatöissä voidaan hyvin joustaa sillä tavalla, että voi aikaisemmin iltapäivällä lähteä. Ja sitten kun lapset on laitettu nukkumaan, niin sitten se läppäri avataan ja jatketaan työntekoa. Tämä piti olla debatti. No niin, aika loppu. Yleensä saa nyt äänestää, että tuliko tästä selkoa. Luotatteko tätä asiaa eteen? Käsi ylös, jotka luottaa.
Aika on varovaista, kyllä. Vielä tarvii vähän lisää nyt keskustella tästä asiasta. Mennään vähän syvemmin tuohon osa-aikatyöhön. Siellä on Suomessa vähän harvinaisempaa kuin muualla. Ja sehän on aika paljon sitäkin, että eri aloilla on erilaisia haasteita ja myös osa-aikatyön ja muun suhteen. Asiantuntijatyössä on epäily siitä, että ei se työn määrä siitä vähene, vaikka työaikaa lyhennettäisiin, teet vaan pienemmällä palkalla samat duunit ja olet entistä pahemmassa jamassa. Mitäs Eija, pitäisikö pienten lasten vanhemmille Suomessa luoda paremmat kannusteet osa-aikatyön tekemiseen tai mahdollisuudet? Kyllä, voitaisiin edelleen tätä teemaa kyllä pitää esillä. Et sehän on riski. Voi ajatella, että osa-aikatyö on riski silloin, jos se palkka on hyvin pieni. Ja jos osa-aikatyöhön joutuu väkisin, mutta sitä voi katsoa sieltä toisesta suunnasta. Että jos se vaihtoehto on vaikka se, että ei ole työtä ollenkaan, että on kotona hoitamassa lapsia ja haluaisi jonkin verran tehdä työtä, niin sellaisiin tilanteisiin sitä osa-aikatyötä lisää. Ja itse olen kokenut positiivisena sellaisen, että silloin kun on oikein vaikea tilanne, esimerkiksi itselläni oli tällainen kuin äitini, ikääntymisen myötä oli todella heikossa kunnossa, niin silloin työnantajani suostui siihen, että sain tehdä tietyn jakson 6-tuntista päivää. Niin se auttoi sen vaikean tilanteen yli. Niin tällaisia ratkaisuja minusta kannattaa viedä eteenpäin. Mutta aina pitää olla sit tarkkana siinä, ettei sitten joudu tällaiseen pienituloisuuden loukkuun sen osa-aikatyön myötä. Joo, kiitos. Mitäs Ville, teidän vihreiden kannattaa, kun se on paljon just tämmöistä asiantuntijatyöntekijää, niin onko sulla, mitä sä siihen sanoisit? Mikä on sun kommentti siihen? Mikä on ratkaisu? Joo, musta tämä niinku liittyy tämä osa-aikatyön problematiikka ylipäätään se työelämän joustavuus työntekijän kannalta koko tähän niinku Suomen isoon haasteeseen. Et jos me verrataan Ruotsiin, niin Ruotsissa työllisyysaste on paljon korkeampi. Ja se on ihan valtion talouden ja kansantalouden kannalta iso kysymys. Nuorten naisten työllisyysaste on erityisesti korkeampi, se on 10-15 prosenttiyksikköä korkeampi, eli meillä naiset eivät pääse lapsen saamisen jälkeen takaisin työelämään. Siitä tulee se iso palkkakehitysero, urakehitysero, että se naisen euro on pienempi sen takia, että meillä ei rakenteet suosi työelämään palaamista. Jonkun verran siinä on sitä kotiäiti loukkua niin kuin vapaaehtoisestikin sen takia, että meillä on aika antelias kotihoidon tuki, mutta osa siitä on niin kuin pakotettua. Että mulla tulee paljon sitä viestiä, että koska en saanut vakituista työtä, työnantaja suhtautui perhevapaisiin vähän kielteisesti, siihen työpaikkaan ei ollut palaamista, se on laitonta muuten, mutta siis semmoista asennetta on, niin sitten kun sitä vakituista työtä ei ole odottamassa tai työnsaanti on vaikeaa, niin sitten voi, että okei, ollaan vuosi pitempään, ollaan 2 vuotta pitempään kotona, ja sitten se työpaikan saaminen onkin jo paljon vaikeampaa. Ja näin ollen niin se ratkaisu koko tähän niin kuin meidän työllisyysasteproblematiikkaan pitäisi olla se, että ihmisille pitäisi joustavammin elämäntilanteen mukaan työajan joustaa. Et silloin kun lapset on pieniä, molemmat voisi tehdä lyhennettyä työaikaa, isä ja äiti, niin voidaan hoitaa myös osin kotona, jos halutaan. Jos vaikka isovanhemmat auttaa, niin ei tarvitse lasta viedä päivähoitoa ollenkaan, mutta ei ole sama henkilö joka päivä kotona, jolloin se äiti ei syrjäydy työmarkkinoilta täysin. Et hyvin joustavia ratkaisuja voidaan saada aikaan, jos työnantajat vaan sopeutuu tähän paremmin, ja valtion tukirakenteet. Ja Ruotsissa tämä on paljon pitemmällä. Siellä on myös iäkkäillä ihmisillä helpompaa tehdä lyhennettyä työpäivää, tai tällaisissa tilanteissa, niin kuin sä sanoit, että on semmoinen lyhytaikainen hoitotarve kotona. Ja tämä on niin kuin asia, missä poliitikot ovat vahvasti erimielisiä. Osa on sitä mieltä, että niiden pitää tehdä pitempää työpäivää, jotka ovat jo nyt töissä. Ja mä olen sitä mieltä, että työelämässä pitäisi helpompaa olla joustavasti erilaisilla työajoilla, jotta työllisyysaste nousee. Ja tässä on niin kuin iso ideologinen kiista, ja tämä kiista on myös läsnä tässä yhteiskuntasopimuskeskustelussa, kun halutaan keskitetysti pidentää työaika. Musta se on väärin, ja musta se lisää työttömyyttä ja vaikeuttaa työelämään pääsyä. Ja tämän haluan sanoa ääneen, että siinä ei ole kansantaloudellista logiikkaa, että ne tekee pitempää työpäivää, jotka nyt jo ovat niin kuin jaksamisen rajoilla. Että työelämän pitäisi joustaa molempiin suuntiin, ja silloin tullaan siihen, että se paikallisen sopimisen pitäisi olla aidosti tasapuolista. Ja näiden osapuolten pitäisi päästä keskenään semmoiseen kunnioitukseen, että se toteutuu. Ja lainsäädännön pitää tukea sitä. Kiitos, koska täällä on hallituksen edustaja paikalla, niin vaiennetaan oppositio hetkeksi. Mutta Ritva Viljanen, sä edustat kunnallista isoa työnantajaa, ja vaikka ootkin sivistyspuolesta, mutta päivähoidosta kyselisin. Tulisiko näitä päivähoidollisia palveluita jotenkin laajentaa vastaamaan yhteiskunnan ja työelämän tarpeita? Kun 24-7 yhteiskuntaa ja osa-aikatyötä ja erilaisia silppuja, palatöitä ja muita, ja se päivähoidon tarjonta keskittyy aika lailla arkipäiviin ja virka-aikaan. Ja nythän on puhuttu myös subjektiivisen päivähoito-oikeuden, että se ei välttämättä olekaan enää itsestäänselvä asia. Niin mitä kommentoisit?
Mun mielestä on ihan selvää, että kunnallisen palvelutarjonnan pitää olla elää tässä muutoksessa mukana ja isoissa kaupungeissa, niin kuin meillä Helsingissä esimerkiksi, kyllä on yöpäivähoitomahdollisuuksia. Mutta ymmärrän, että tämä ongelma on ennen kaikkea niin kuin pienten kuntien, jos on pienet niukat resurssit, niin silloin sitä ei ole tietysti niin helppoa järjestää kuin isoissa kaupungeissa. Mutta tuohon osa-aikatyöhön niin vielä, niin mun käsittääkseni niin kuin julkishallinnon kannalta, niin meillä säännökset on sinänsä kunnossa, eli on osa-aikatyömahdollisuus ja siihen myöskin oikeasti pääsee. Ainoa, missä sellainen niin kuin käytäntö on, että jos olet esimiesasemassa, niin sitä ei ehkä niin helposti myönnetä esimiehille. Ja nyt tietenkin meidän täytyy saada myöskin nuoria johtajia, joilla on perheitä. Ja silloin, mutta tämä on ihan asennekysymys. Mikään säännös ei sitä estä. Mutta meidän tarve on ehkä enemmän, niin kuin sanoin, tässä määräaikaisesti ja tämmöisen uudenlaisten työsuhteiden luomisessa. Että kyllä ei nyt tähän keskusteluun, mutta meidän pitkäaikaistyöttömien ongelma. Sitä kyllä helpottaisi se, että voisit vaikka ottaa 2 tuntia työtä päivässä vastaan, 3 tuntia. Mutta silloin se muun tukijärjestelmä, koska ihmisen pitää voida elääkin, niin se muun tukijärjestelmän täytyy olla sillä tavalla, että se perustulo. No joo, no mikä ei tahansa. Ei mennä siihen keskusteluun nyt. Ihmisen voida elääkin, että se ei putoa sieltä alta pois. Kiitos. Mennään vähän keskustellaan vähän tästä tasapuolisuudesta, kun perheitä ja tarpeita on hyvin erilaisia. Ei ole 2 samanlaista perhettä. Voidaan yrittää kategorisoida 2 aikuista ja 2 lasta ydinperhe, mutta ei se ole mikään niin kuin valtavirta-asia enää välttämättä. Miten kohdellaan kaikkia sit reilusti ja tasapuolisesti, kun erilaisia tarpeita tasapäistämättä? Ja miten laaja perhekäsitys ylipäätään niin kuin voi olla? Että mä muistan omalla edellisellä työpaikalla, niin oli seurasin vierestä läheisen työkaverin, niin hän hoiti iäkkäitä vanhempiaan, sen lisäksi hänen omalla aikuisella lapsella oli tämmöinen elämänhallintaongelma, ja sen lisäksi tästä syystä hän hoiti myös lasten lastaan. Hän sanoi itse olevansa 4 sukupolven loukussa. Ja se oli aika rankka. Hän sanoi vähän tällainen niin sarkastisesti, humoristisesti, mutta ei se välttämättä ihan hauskaakaan aina ollut. Sitten toisaalta on aika nimenomaan tämä ikääntyvien vanhempien asia, joka on monella todella kipeä juttu ja ajankohtainen. Suuret ikäluokat tulee siihen ikään, että tarvitsee hoitoa ja muuta. Sitten ihan tämmöisiä hupaisiakin asioita, että Ruotsissahan todella kesäkuussa uutisoitiin Ruotsista, jossa että koiraa ei saa lain mukaan jättää yli 6 tunniksi kotiin yksin. Eli siinä on 3 vaihtoehtoa, otetaan koira mukaan työpaikalle tai pistäydytään kotona, tai sitten on tämmöinen hundagis, johon viedään koira, eli koirien päiväkoti, ja maksaa semmoinen 200-300 € kuussa, saman verran kuin Suomessa on lasten päivähoito kuussa. Että no niin, se on mielenkiintoista. Mutta ihan vakavasti puheen ollen tämä, että mikä tämä perhekäsitys, miten laajaksi perhe voi käsittää, jos tässä tämmöinen rundi, kaikki sanoisi tähän yhden kommentin, vaikka Eija aloittaa sieltä päästä, mennään järjestyksessä. Koitetaan pitää aika napakoina kommentit. No kyllä tämän päivän perhe on todella monimuotoinen. Voi olla juuri vaikka tämä, että on 2 vanhempaa yhteishuolto, mutta ehkä asutaankin eri paikkakunnilla. Ei sitä oikeastaan ehkä kannata määritellä, mutta pitää, kun tehdään vaikka lainsäädäntöä tai näitä työehtosopimuksia, niin pitäisi aina käydä vähän näitä erilaisia tilanteita läpi. 1 huoltajan, 2 huoltajan perheet, sateenkaariperheet, niin edelleen. Jatketaan siitä sitten ihan järjestyksi. Joo, mä ehkä voisin tästä tarjota jonkunnäköiseksi vastaukseksi yhden yrittäjän, jonka kanssa juttelin ja hän totesi, että hän oli ostanut yrityksensä osakekannan vaariltaan, joka edelleen oli jonkun verran siinä työssä mukana. Siihen aikaan, kun hän osti ne osakkeet, hänen isänsä oli yrityksen toimitusjohtaja ja äiti oli talouspäällikkö. Sitten isä ja äiti eros, mutta ne kuitenkin jäi siihen yritykseen töihin. Niin että heillä oli tämä kun 3 sukupolvea siinä edelleenkin mukana ja sen lisäksi tämä yrittäjä itse oli eronnut ja siinä sitten hoideltiin niin kuin kaikkien perheasiat ja työasiat yhdessä samalla ja se vaati joustoa sekä näiltä henkilöiltä että heidän työntekijöiltään samalla tavalla. Mutta jos nyt vähän sitten niin kuin normaalimpia tilanteita hakee, niin se mihin ensimmäisenä törmää on juuri se, että normaalia oikeastaan ei ole ja sitä joutuu kaikki työnantajat ja kaikki työntekijät tietysti yhteensovittamaan joka päivä arjessa. Meillä on Helsingissä keskeinen tavoite monimuotoisuuden johtaminen, eli juuri tämän erilaisten tilanteiden kohtaaminen erilaisen yhteiskunnan. Ja minusta on 3 selkeästi uutta
asiat. Nyt tietenkin mä olen samaa mieltä, mitä te olette tässä sanonut, että ehkä pitäisi puhua läheisistä tai jotain, joku tällainen muu sana. Mutta kolme asiaa, jotka on yksinhuoltajien määrä, on isosti kasvanut. Ja se on myöskin kaupunki-ilmiö. Ikääntyvien hoito. Että se, että meidän väestö ikääntyy, että joka neljäs meistä on yli 65-vuotias, niin se näkyy kyllä meillä työpaikoillakin. Että ei se olekaan se pienet lapset, vaan se on ne ikääntyneet vanhemmat tai ne ikääntyneet läheiset, joista olen vastuussa. Ja kolmas, joka muuttaa, on monikulttuurisuus, monikulttuuriset perheet ja eri kulttuurit, ja sieltä tulevat niin kuin uudenlaiset tilanteet meidän yhteiskuntaan. Joo, siis ei tavallaan, pitäisikin päästä siihen, että valtiovalta ja yritykset ja työnantajat eivät määrittele, mikä on normaalia, vaan se sopiminen on juuri sitä, että jokainen voi arvioida oman elämäntilanteensa mukaan sitä, että miten työ ja se muu elämä voidaan yhteensovittaa, ja silloin paikallisesti voi priorisoida joina aikoina lyhyempää työaikaa, joina aikoina tehdä enemmän. Mutta sitten tietysti, kun tehdään suoria julkisia etuuksia, niin niissä pitää ne rajat jossain olla, ja niissä pitää sitten mahdollisimman kyllä tarkkaan pystyy huomioimaan just niin kuin monikulttuuriset taustat, ikääntyneiden vanhempien hoitaminen yhtä lailla ja sitten näissä hoitovapaa-ratkaisuissa lapsille, niin meillähän nyt esimerkiksi joustava hoitoraha helpottanut sitä, että ne molemmat vanhemmat voisivat tehdä lyhennettyä työpäivää, ja tällaisessa pitää huomioida sitten kanssa, että miten se soveltuu yksinhuoltajille ja niin kuin erilaisille sateenkaariperheille. Että nämä niin kuin lainsäädännölliset niin kun, että lainsäädäntöä kun tehdään, niin pitää olla tosi tarkka siitä, että ei luoda uusia väliinputoajia. Ja sen takia tukien pitäisikin olla mahdollisimman yksinkertaisia. Palataan siihen, että mä oon sitä mieltä, että sosiaaliturvan perustan pitäisi olla perustulo, koska valtion on hyvin vaikea enää luokitella ihmisiä kymmeniin syyperusteisiin tukimuotoihin, koska elämänmuodot on niin moninaisia, että se muuttuu koko ajan vaikeammaksi ja aina tulee väliinputoajia lisää, kun siinä välillä pallotellaan ihmisiä. Ja toinen on se, että jos puhutaan näistä vanhempainvapaan kustannusten jakamisesta, mihin tässä viitattiin niin kuin työnantajien näkökulmista, niin kyllä niin kuin, se olisi vihdoin syytä Suomessa saada kaikki kustannukset tasattua, niin kuin Ruotsissa tehtiin jo 70-luvulla. Että se ei ole se pieni työnantaja, joka joutuu miettimään eri tilanteissa, että miten tähän sopeudutaan. Ja ennen kaikkea pienten lasten sairauksissa, niin se, että ne kustannukset saadaan tasattua. Tällä hetkellä ne kasaantuu naisvaltaisille aloille erityisen voimakkaasti, ja siinä ei ole edes mitään vapaaehtoista työehtosopimustaustaa, vaan se vaan kerääntyy näin. Sieltä tuli naisyrittäjiltä spontaanit aplodit. Mennään sitten, mitäs Mikko? Joo, no en tietystikään niin kuin lähtökohtaisesti lähde kiistämään tätä ajatusta tästä, että meillä ehkä pitäisikö lähteä siitä, että pitää määritellä aina joku normaalitila ja sitten tehdä siihen poikkeukset, vaan että ymmärtää tosiaan se monimuotoisuus. Mutta kyllä mä oon silti sitä mieltä, että meidän pitää tehdä niitä valintoja, koska sitten kun me esimerkiksi jotain etuuksia rakennetaan ja rakennetaan sitä rahoituspohjaa, niin kyllä meidän pitää pystyä määrittelemään se, että ketkä ja miten. Ja siltä osin niin minusta tämä kysymys, että ne läheiset on niitä omia lapsia huolettavia ja ymmärrän, että tämä niin kuin väestö ikääntyessä niin kasvaa tarve myöskin niille niin kuin tuen tarviminen ja joustojen tarjoaminen niin kuin niille työntekijöille, jotka omia vanhempiaan on sitten ikään kuin halukkaita ja kyvykkäitä hoitamaan, että näin, mutta mä vielä toistaiseksi rajasin ainakin niin kuin lemmikit pois tästä niin kuin perhekäsityksestä, että minusta se on etuuksista varmaan jo. Niin, että minusta se on ihmisten oma valinta sitten niin kuin katsoa, että miten lemmikkiä hoidetaan, että siltä kohtaa niin kuin pistäisin rajan kiinni. Mitä CK sanoo tähän lemmikkipolitiikkaan? Sanon tuohon ikääntyneiden vanhempien hoitamiseen vaan pienen huomioon, että yllättävä piirre vuorotteluvapaan käytössä on ollut se, että se yleisin niin kuin käyttömuoto siinä, niin kuin mitä ei osattu ennakoida, on itse asiassa omaishoito ja ikääntyneiden vanhempien hoito. Että vuorotteluvapaa on muodostanut siihen semmoisen ikkunan, jossa sen voi tehdä jotenkin niin, että siinä myös jaksaa. Tämä näkyy kyllä työpaikoilla. Mitäs Ilkka, mitäs laajaksi EK on valmis määrittelemään perhekäsityksen? No, jos tässä on kaksi puolta. Se on niin kuin eittämättä selvä, että erilaisia perheitä tai läheisiä ruokakuntia ja tilanteet vaihtelee. Ja sitä paitsi, mitenkä se lasketaan, mä katson ystäväpiirissä sellaisia perheitä, jotka muuten saattaa olla hyvinkin samanlaisessa tilanteessa, jolloin siis alle kouluikäisiä lapsia, mutta toisella perheellä on molempien vanhempien isovanhemmat
juuri jääneet eläkkeelle, asuvat samalla paikkakunnalla ja ovat erittäin halukkaita osallistumaan tähän lasten hoitamiseen. Niin välillä musta tuntuu, jos mä sanon sarkastisesti, että nämä vanhemmathan ei joudu mihinkään työn ja perheen yhteensovittamiseen, kun on 4 kappaletta isovanhempaa siinä jatkuvasti. Ja sitten on ihan samassa tilanteessa olevia perheitä, joilla nämä isovanhemmat, joko niitä ei ole, tai ne on vielä työelämässä, tai ne on 500 kilometrin päässä. Että tämä tuo tai jo Ruotsissa. Tai Ruotsissa, joo. Ja tämä tuo jo sellaisen eron, jota on aika vaikea yhteiskunnallisilla tukitoimenpiteillä tasata, että selvitetään, että ketkä saa isovanhemmilta apua ja ketkä ei, ja sitten ryhdytään tasoittamaan tätä eroa, joka on todella todellinen ero. Mutta jos me luodaan semmoinen yhteiskunnallinen tukijärjestelmä, joka tasoittaa tämän eron, niin siihen ei ole millään yhteiskunnalla varaa, eikä ainakaan Suomella. Pitäisikö vapaaehtoisvoimin väestöliitto järjestää tämmöisen välityspalvelun, että yksinäiset seniorit ja sitten toisaalta niin kun isovanhempia kaipaavat lapsiperheet löytäisi toisensa? Kyllä tässä varmaan on hyvä idea väestöliitolle ja meidän monille yhteistyökumppaneille tehdä tämän tapaista työtä jatkossa. Tässä heti 2 sormeen nousi ihan lyhyet kommentit Villeltä ja Mikolta. Siis kuntien kaavoituksesta on asia, mihin on ruvettu kiinnittää huomiota, että pitäisi kaavoittaa semmoisia monisukupolvisia asuinympäristöjä, päiväkodit, leikkipaikat samoille alueille, missä on vanhusten palvelukoteja, vanhukset saa siihen elämäniloa, että voi olla siinä lasten kanssa tekemisistä ja lapset saa vuorovaikutusta ja aikuisia ihmisiä, jotka vähän vahtii myös sitä leikkimistä. Et niin kuin ylipäätään tähän suuntaan pitäisi mennä. Ja Tanskassa ja Ruotsissa sellainen niin kuin matalan kynnyksen palveluasuminen, yhteisöllinen asuminen on paljon yleisempää ikääntyneille ihmisille. Ja silloin he on osa sitä yhteisöä ja siellä on myös niitä lapsia. Että kyllä meidän tämä niin kuin yksityisyyttä ja perinteisiä perhemuotoja, jopa yksinasumista suosiva asumisperinte, niin aiheuttaa myös yksinäisyyttä ja aiheuttaa vaikeuksia myös tässä työ- ja perhe-elämän yhteensovittamisessa. Että ollaan vähän sosiaalisempia, niin pärjätään paremmin. All right. Mitäs Mikko? Niin, piti vielä sanoa, että tämä koskettaa läheltä se, mitä Ilkka sanoi, että kun omat vanhemmat asuu 150 kilometrin päässä ja ex-vaimon vanhemmat asuu täällä Porissa ja itse asiassa Helsingissä, niin ikään kuin kertautuu se, että toisaalta sitä niin kuin, lähiomaisten lastenhoitotukea ei ole lähellä saatavissa ja sitten toisaalta koko ajan huoli on myöskin niistä omista vanhemmista, että kun he eläköityy, ikääntyy, että miten sitten se heidän tukena oleminen niin järjestyy. Että kyllä mä siltä osin, kun niin kuin omasta näkökulmasta katson, niin nämä laadukkaat julkiset palvelut, jotka ikään kuin on saatavilla, ja sitten sitä täydentävät tällaiset uudet innovaatiot juuri, missä yhdistetään niitä ikääntyviä ihmisiä, joilla on halua osallistua tämmöistä niin kuin uudenlaista osallistavaa toimintaa, olla mukana niille lapsiperheille, joilta ne omat isovanhemmat sieltä paikkakunta puuttuu, niin kannattaa kyllä erittäin lämpimästi. No niin, ei kun sitten vaan, tämä on vapaasti hyödynnettävissä tämä idea, niin kuka ensimmäisenä nappaa, niin saadutaan kehittelemään. Mutta siirrytään vähän aiheessa eteenpäin, puhutaan seuraavaksi tasa-arvosta. Meillä on vielä siitä, on vähän jo liipattu sitä, mutta tasa-arvosta ja vanhempainvapaista. Suomessa vain 20% miehistä käyttää vanhempainvapaata, kun Ruotsissa on aivan erilaiset numerot. Että siellä on niin kuin enemmänkin sääntö kuin poikkeus, että jokainen isä jää vähän pidemmälle vanhempainvapaalle. Ja tämähän tietysti paljon ollaan puhuttu siitä, että tämä vaikuttaa naisten työmarkkina-asemaan, niin kuin tässä jo tuli ilmi, mutta vähemmän on puhuttu ehkä siitä, miten tämä vaikuttaa niin sanottuun miesten kotimarkkina-asemaan. Että onhan sekin tasa-arvo-ongelma, että usein esimerkiksi neuvolassa edelleen puhutaan äidille ja mä en tiedä, onko huoltajuuskiistoissa jotain, kun on puhuttu, että en tiedä, onko se totta vaan henkilökohtaisia kokemuksia, että ehkä äitiä suositaan, mutta jos äiti on pitänyt pitkät perhevapaat ja isä ei ole osallistunut, niin ehkä se ratkaisukin luontevammin kääntyy sinne. Onko tämä kuinka relevantti asia teidän mielestä? Jos aloitetaan vaikka tuolta toisesta päästä, siellä Antti voisi noin niin kuin miesnäkökulmasta. Sä oot itse kotona hoitanut ja sulla ei ole tätä kotimarkkinaongelmaa ollut, mutta mitäs kommentoisit? No mun on tietysti paha kommentoida omaa kotimarkkina-asemaa, niin se on vähän subjektiivinen käsitys, mutta jos sitä yleisemmin yrittää ajatella, niin ehkä tämä nyt on pikkasen hilpeäkin tällainen kysymys ja luokittelu, mutta se mihin mä törmäsin, kun juttelin noiden yrittäjien kanssa näistä teemoista ja tätäkin käytiin läpi, niin kyllä mulle sieltä niin kuin sekä mies- että naisyrittäjät sanoivat, että ei miesten kotimarkkina-asemassa oikeastaan ole tällä hetkellä enää mitään kovin isoa
ongelmaa. Se, mikä on yleistynyt paljon, on se, että sekä mies- että naistyöntekijöiden työpaikalla käydään asioita läpi ja sitten edellytetään sitä, että ollaan, siis kumpikin vanhempi ottaa tasavertaisesti, tasapuolisesti vastuuta näistä kysymyksistä. Ja sen kääntöpuolenahan tietysti täytyy olla sitten se, että miesten kotimarkkina-asema tasoittuu naisten kotimarkkina-aseman kanssa. No. Mitäs Ritva? No siis tämä on huikea ero siis tosiaan, niin kun mä just kattelin, mä merkkasin näitä Helsingin lukuja, ne mutta löytyy täältä, mutta näistä kuinka vähän miehet käyttää siis perhevapaita. Eli näitä ihan tilapäisiäkin, kun lapsi on sairas, niin siinäkin niin 81% se on naiset, jotka lähtevät kotiin ja vain 18%. Ja muita perhevapaatyyppejä mennään aina yli 90% nainen, joka on sitten on hoitovapaalla ja muissa perhevapaiden muodoissa. Eli miten se vaikuttaa miesten kotimarkkina-asemaan? Minusta tämä on tosi iso ongelma, eli tämä jättää nyt roolit entiselleen. Eli ne periytyy, tämä ei muutu tämä tilanne ja sehän näkyy meidän yhteiskunnassa. Suomessa me ollaan kauhean ylpeitä siitä, että meillä on naiset ollut töissä pitkään ja koulutettu ja äänioikeus ja kaikkea. Mutta meillähän on, meidän palkkatasa-arvo ei etene sen takia, koska meillä on niin suuri segregaatio näissä työpaikoissa. Se aiheuttaa sen kaikkein suurimman palkkatasa-arvojen eron, että naisten euro on 84 senttiä. Että meillä on edelleen miehet on miesten ammateissa ja naisen on naisten ammateissa. Ja näin ei muuten muualla Euroopassa ole. Eli me ollaan tosi vanhanaikaisia. Ja joku tässä nyt periytyy siellä kotona. Ja eihän meillä olisi mitään naisyrittäjäriskiäkään, jos perheet tekisivät sisäiset valinnat samanarvoisesti, että se on mies tai nainen 50-50. Mutta nyt kun tällä hetkellä nämä valinnat on näin, että se on yli 90% nainen, joka siitä kaikki nämä perhevapaat käyttää. Mitäs Eija sanoisit, olette varmaan Väestöliitossakin tätä, että miten niitä miehiä nyt sitten kannustetaan? Me tässä vähän aikaisemmin sivuttiin tätä, mutta et onko se sitten se lainsäädäntö, se kiintiöiminen vai onko se kuitenkin sitten tämmöinen valistaminen ja innostaminen ja vertaisesimerkki? Ja miten tätä voitaisiin tuoda esiin, ettei miehet jäisi paitsi tästä hienosta elämän alueesta? Varmaan on hyvä pitää siellä lainsäädäntöuudistusten listalla esimerkiksi tätä perhevapaiden tasaveroisempaa käyttöä. Mutta paljon voidaan tehdä ihan ilman mitään pykäliä. Mä olen muuten juristikoulutukselta ja nyt kun mä oon päästä niin järjestökentälle, niin musta on niin ihana sanoa, että tehdään vaan, eikä odoteta, että hallitus säätää ensin laitelma, tehdään vasta sitten. Eli kyllä tähän voi vaikuttaa kaksi merkittävää ihmisryhmää. Toinen on miehet ja toinen on naiset. Eli miehet voi ottaa vastuuta, ilmoittaa, että he haluavat tehdä, he vaativat saada tehdä lasten kanssa, hoitaa oman lastaan. Ja kun katsoo nuoria pareja, niin kyllä näyttää, että se asia menee koko ajan eteenpäin. Ja sitten toisaalta naisten pitäisi minusta pidättäytyä ottamasta valtaa kotona. Eli täytyisi niin kuin aidosti jakaa sitä vastuuta siellä. Eli mielestäni puolisoni, joka myös istuu täällä tänään, antoi ennen kuin meillä oli ensimmäinen lapsi syntynyt, niin hän sanoi, että minä kyllä sitten hoidan sitä lasta, mutta älä neuvo minua siinä. Ja vaikka hän pani joskus potkuhousut väärinpäin, minä en sanonut mitään. Niin se minusta naisten pitää myös luovuttaa siitä hallitsemassa sitä ja vaatimassa, että tehdään naisten perinteisellä tavalla kaikki asiat, mikä siellä tehdään. Vaikka on toki naisten perinteet on hyviä ja niitäkin kannattaa vaalia. Mitä Silkka, mitä naiset nyt pidetään pois siitä hommasta ja annetaan teille lisää tilaa? Ootko pannut itse potkuhousut väärinpäin? Tämä on tämä perinteinen miesklisee, että ne laittaa aina potkuhousut mukaan väärinpäin. Mä en ole itse asiassa törmännyt siihen. Mutta. No, kyllä mä mielestäni saa laitettu tuonne oikein päin. Mutta kyllähän tässä on mun mielestä tapahtunut ja tapahtumassa sukupolvien välillä muutosta ja parempaan suuntaan tässä niin kuin perheet niin kuin vastuiden tasa-arvoisemmassa jakamisessa. Mä nyt täytin itse 50 tänä vuonna, jos mä vertaan niin kuin mun ikäisissä miehissä, mun ystävissä, siis niissä, jotka on mun ikäisiä, heidän lapset on yleensä paljon vanhempia, niin ei olla vielä, niin kuin, siellä on vielä paljon asenteita. En nyt mainitse näitä
herroja nimeltä, mutta osa on erilaisissa yhteiskunnallisissa tehtävissä. Mutta sitten jos mä vertaan siihen osaan miehiä ja naisia, joilla on samanikäiset lapset kuin mulla. Mulla on siis 3- ja 5-vuotiaat, jotka nämä yleensä on paljon nuorempia. Niin siellä asiat on aivan toisella tavalla jo järjestetty. Ne on yleensä nyt nämä ihmiset on 10-15 vuotta nuorempia. Niin onhan tässä tapahtunut jo huomattava muutos. Ja kyllä näissä luvuissakin on tapahtunut, että vuonna 1995 3% miehistä käytti, oli vanhempainvapaalla ja viime vuonna oli 33%. Että on siinä nyt jokinlainen muutos tapahtunut. En sano, että ollaan vielä lähelläkään täydellistä, mutta että muutos on kuitenkin koko ajan parempaan suuntaan. Ja isyysvapaalla oli vuonna 1995 60% miehistä ja nyt on 100% käyttää sen isyysvapaan. Että on tässä nyt askelia parempaan suuntaan otettu. Mutta se mun täytyy sanoa silloin muutama vuosi sitten, kun tulin tosiaan nuoruuteni jälkipuoliskolla isäksi, että sitten kun katsoi näitä tällaisia erilaisia, ja nyt mä en myöskään sano nimiä, mutta tämmöisiä nettikeskustelupalstoja, jossa sitten vatvotaan näitä asioita, ja siellä erityisesti sitten naiset tuomitsee toisten naisten elämäntapavalintoja, niin se on mun mielestä uskomattoman jyrkkää. Se oli mulle järkytys, että siellä ne, jotka oli jäänyt kotiin siis niin kuin näiden vanhempainvapaan jälkeen, siis hoitovapaalle pidemmän aikaa, niin tuomitsi näitä naisia, jotka meni töihin ja päinvastoin. Ja siinä ei ollut tämmöistä niin kuin välittävää, toisten ymmärtävää asennetta ollenkaan, vaan aivan hirvittävää tuomioiden jakamista. Ja siitä mä olin kyllä järkyttynyt. En tiedä, mistä tämä ilmiö johtuu. Joo, mutta Ville on pitkään tuossa huitonut, sulla on kovasti sanottavaa tästä asiasta. Tämä on mulle rakas aihe. Tuli mieleen tuosta Vauvalehden keskustelupalsta tuosta sun kommentista, että siellä on yksi rankimpia yhteiskunnallisia keskusteluilmapiirejä, mitä mä oon nähnyt. Musta niin kun, mä 10 vuotta sitten olin jossain määrin optimisti, kun mä olin itse ensimmäisen lapseni kanssa melkein 5 vuotta vanhempainvapaalla ja siitä kirjoitettiin juttuja ja miehet antoi palautetta ja naiset antoi palautetta. Mutta et mä ajattelin, että vaihtuu niin kuin juuri mun sukupolven miehet ajattelee uudella tavalla, että muuttuu nopeasti. No nyt 10 vuotta myöhemmin kuitenkin ne luvut on sellaisia, että te niin kuin puhutte eri luvuista, että sä puhut niistä luvuista, jotka on kiintiöitetty miehille, niitä miehet käyttävät. Mutta itse asiassa niiden päälle miehet ei käytä oikeastaan mitään. Et kotihoidon tuesta taitaa olla tai 5%, mitä miehet käyttää, tai hoitovapaasta, hoitorahasta. Ja monissa muissa etuuksissa jäädään niin kuin päivien määrässä sinne alle 10%. Ja tässä tullaan siihen, että mulla on semmoinen olo, että asenteet on ehkä muuttunut sillä tavalla, että useimmat miehet osaa vaihtaa vaippoja ja laittaa lapsille ruokaa, mutta päähoitovastuuta ei ole. Ja sitten kun se lapsi on sairas, niin se on se äiti usein kuitenkin, joka jää kotiin. Ja isät on semmoisia apupoikia siellä kotona. Ja apupojan asemasta kannattaa nousta tasa-arvoiseen asemaan, että kaikissa tutkimuksissa se on kuitenkin, oma esimerkkini on huono, mutta se on niin kuin avioeroja ehkäisevä tekijä, se on myös eron jälkeen kuitenkin sitä hoidon tasapuolisuutta vahvistava tekijä. Meidänkin perheessä voin sanoa, että mulla on maailman paras ex-vaimo, että meillä on ihan loistavat lastenhoitojärjestelyt ja on kivempaa kuin koskaan varmaan ollut tässä elämäntilanteessa niin kuin hoitaa lapsia, että niin kuin perhe se on perhe näinkin. Mutta se lähtee kaikki siitä, että me ollaan molemmat hoidettu päävastuullisena lapsia silloin, kun oli pieniä. Ja se on niin kuin päivänselvä asia, että se on niin. Ja sen takia mä uskon, että nämä kiintiöt pitää saada miehille pitemmiksi, koska nyt meillä on vielä se isyyskiintiö vanhempainvapaassa noin 1,5 kuukautta, jonka monet, mä tiedän, mulla on tuttava piirissä vieläkin niitä miehiä, jotka kyllä osaa vaihtaa vaippoja, mutta ajoittaa sen isyysvapaan siihen äidin kesälomaan, jolloin hän on kotona apupoikina sen 1,5 kuukautta, kun äiti on kesälomalla, eivätkä siis saa sitä onnea ja riemua ja iloa kantaa siitä, että se vauva nojaa pelkästään heihin arkena. Että se sin merkitys tulevina vuosina on tosi iso, että se poika ja tyttö voi tulla isin luokse silloin, kun he loukkaa polvensa ja haluaa syliä johon tulla. Että onhan se nyt isällä ihan hirveätä, jos aina menee sen äitin luokse, että vaatikaa oikeuksia ne olla lapsillenne yhtä läheisiä, hyvät miehet. Se on sitä kotimarkkina-asemaa. Mitäs Mikko tuossa vielä kanssa? No, ei tässä kyllä kauheasti ole lisättävää, mutta niin kuin paitsi että se juuri näin, että kun tässä on puhuttu siitä, että miten tärkeää se on itselle ollut se, että on sellainen suhde lapsiin, että voi ajatella, että mä oon ihan oikeasti vanhempi enkä apupoika, niin että kuinka paljon siinä on niin kuin itselle merkitystä ja luulen, että sillä on todella paljon merkitystä myöskin niin kuin lapsille, että koetaan, että isä ja äiti on molemmat vanhempia ihan yhtäläisesti ja niitä murheita voidaan jakaa niin kuin samalla tavalla, mutta kyllä täytyy sanoa, että
kyllä meidän nämä rakenteet liian hitaasti muuttuu. Ne muuttuu aivan liian hitaasti. Jos mä ajatellaan, että miten, niin kuin, miten syvistä asioista me puhutaan, kun me puhutaan siitä, että millaisia koulutusvalintoja tytöt ja pojat tekee miesten ja naisten aloista. Ja mikään ei tunnu niin kuin muuttuvan tällä työmarkkinoilla. Joo, ne on jopa pahentunut. Niin, että nämä niin on niin syvällä. Ja sitten kun me lähdetään puhumaan siitä, että meidän pitäisi edistää sitä emansipaatioa yksilöllistä niin kuin lähestymistä, niin meillä onkin nämä rakenteet, jotka painaa meitä tiettyihin muotteihin, että miehet ja naiset tekee tiettyjä duuneja ja jakaa perhevapaat ja roolit kotona tietyllä tavalla. Ja kyllä meidän niin kuin tästä täytyy niin kuin päästä pois. Ja mä alan olemaan myöskin kallistuvainen sille kannalle, että emme tästä ilman niin kuin tiettyä kiintiöimistä niin kuin eteenpäin päästä. No niin, tästä päästään suoraan äänestykseen. Tästä nimenomaisesta teemasta nopea pika-äänestys. Käsi ylös, jos kannatatte. Onko perhevapaiden kiintiöiminen äidille ja isälle, onko se hyvä ratkaisu? Edistäisikö? Onko se, kannatatteko sitä vai ettekö? Jos kannatatte, käsi ylös. Tässä mennään aika lailla, ei ihan me puntit tasan, 4-2. No niin, työnantajapuoli, yrittäjät ja EK on sitä mieltä, että perhe valitsee itse. No niin, mutta toinen äänestys sen jälkeen. Miten paljon, onko, jos ajatellaan, että tämä perheen ja työnsovittamisen kysymys on, onko se ennen kaikkea tasa-arvokysymys vai onko se lapsen etukysymys? Tasa-arvo on lapsen etu. No niin, sieltä se tuli, mutta kumpi painaa enemmän? Jos äänestetään näin, että ensin, että onko se, jos on enemmän tasa-arvokysymys käsi ylös, jos on enemmän lasten etukysymys, niin pitäkää käsi alhaalla. No niin, me ollaan varmaan kaikki sitä mieltä, että ne ei ole toisiansa vastakkaisia asioita ollenkaan, vaan ne tukee toisiansa. Tämä on vastakkain. Erilaisia arvoja, mutta lapsen ei tietenkin menee kaiken yli. Vastustamme kysymystä, Rantti. Niin, vastustamme. Kiitos. Mahtava paneeli. Otetaan pienet aplodit tälle jengille. Ja jatketaan sitten vielä eteenpäin työpaikan etuun. Se on asia, mitä meillä on vielä käsitelty. Monet tutkimuskin sanoo, että on työnantajalle edullista ottaa huomioon työn ja perheen yhteensovittamista. Niin uskotteko oikeasti, että se voi olla, jos ajattelee ihan taloudellista etua ja työpaikan etenemisen etua, että jos tähän kysymyksiin työnantaja panostaa, se on työnantajan etu? Sä et nostanut kättä, mutta säkin nyökyttelit. No niin, joo. Kaikki on sitä mieltä. Tämä on hieno juttu, on yksimielisyys. Siis Ruotsissa on tehty taas tutkimuksia, että isien perhevapaiden käyttö, työnantajat olivat tyytyväisempiä näihin miehiin työntekijöinä sen jälkeen, kun oli esimerkiksi perhevapailla. Että tosi kiinnostavia tutkimuksia tästä maissa, joo, joissa on käytetty enemmän näitä etuuksia. Näin on. Ja sitten on myös esimerkiksi sairauspoissaolot vähenee firmoissa. Hirveän paljon työnantaja niin kun saa siitä, että panostaa tällaisiin joustaviin ratkaisuihin. Ja nyt me voitaisiin mennä suoraan näihin käytännön kysymyksiin. Eli mitä kaikkea työpaikalla voi vielä tehdä, koska kuitenkin se on aika paljon luovuudesta kiinni. Ritvalle mä annan tuossa yhden kommentin. Saanko vielä. Vielä ihan, kun mä oon kuitenkin sivistystoimen apulaiskoulunjohtaja, niin me puhutaan nyt vaan tässä niin kuin perhe ja työ, ikään kuin se olisi 100% ihmiselle. Ihmisen pitää myös kehittyä ihmisenä. Tämä elämä pitää olla sellainen, että mun pitää joka päivä voida myöskin kehittyä ihmisellä. Että pitää olla mahdollisuus myöskin nuorilla perheillä ja niiden vanhemmilla kulttuuriin, sivistykseen. Ja tällaisen, että siinä on kolmaskin osa vielä tässä, kun et ei vaan perhe ja työ. Näin se on, mutta kun pitää rajata. Ei ja vielä sieltä lyhyt kommentti, mennään sitten eteenpäin. Ystävätkin ovat vielä ne muut läheiset kuin perhe, ihan ydinperhe. Näin se on. Nyt Väestöliitto rakentaa tällaista sertifikaattia, ikään kuin perheystävällisen työpaikan sertifikaattia. Siihen tietysti haetaan ihan konkreettisia asioita. Mitä yritykset voisi tehdä ja työnantajat voisi tehdä. Ja hallitusohjelmassakin on tosiaan kirjaus, jossa sanotaan, että viedään käytäntöön perheystävällisten työpaikkojen toimintamalleja. Nyt pitäisi niitä käytännön asioita sitten, minkä tyyppisiä asioita on suhteellisen helppo viedä eteenpäin. Myös Fatserilla on oma päiväkoti, taitaa olla Suomen ainoa, ennen vanhaan patruunat järjesti päivähoitoa. Ja joillaan mun entisellä työpaikalla oli työnantaja makso sairaan lapsen hoitoa poissa, kun lapsi oli kipenä. Microsoftilla voi ottaa lapset mukaan työpaikalle. Tanskassa on jopa rakkauskonsultteja palkattu työpaikalle edistämään vanhempien hyvinvointia ja sitä kautta sitten myös sitoutuneisuutta työnantajaan. Niin mitä sellaista vielä voisi keksiä, mitä ei ole vielä kehitetty ja toisaalta mitä niitä olemassa olevia ideoita olisi helppo viedä eteenpäin, jos Eijasta aloitetaan tuolta? No, yhden haluaisin nostaa sen, kun myös sellaisissa työpaikoilla, tällaisilla aloilla, joissa tehdään vaikka vuorotyötä, missä juuri on ehkä vaikea löytää näitä ratkaisuja, perheystävällisiä ratkaisuja ja joustoja, niin
niilläkin aloilla on saatu hyviä kokemuksia. Esimerkiksi niin, että on voitu tietyksi jaksoksi vuorotellen työntekijöiden kesken sopia vaikka, että saa priorisoida päivävuoroja. Eli se on mahdollista näiden ratkaisujen löytäminen myös muilla kuin esimerkiksi tällaisilla 8-4, 9-5 aloilla. Mitäs Antti? No vähän laajentaisin ja palauttaisin tätä keskustelua, yritän löytää sieltä niitä käytännön juttuja, mitä pitäisi pystyä tekemään. Lähdin siitä, että kun työoloja työntekijän näkökulmasta tutkitaan vuosittain, niin joka kerta se tutkimus tuottaa semmoisen tuloksen, että mitä pienempi työnantaja, sitä mielekkäämmät työolosuhteet työntekijälle. Ja se lähtee siitä, että silloin voi vaikuttaa siihen työhön, sen sisältöön, sen tahtiin, sen kehittämiseen. Ja tämä on siis niin kuin suurempi kokonaisuus kuin pelkästään yksi viipale, joka on työn ja perheen yhteensovittaminen. Ja millä sitten saataisiin kun työyhteisöjä ja perheitä yhteensovitettua vielä paremmin, niin kyllä minun mielestäni se kun paikallisen sopimisen lisääminen edelleenkin on se tapa, jolla myöskin tämä tärkeä asia menee positiivisesti eteenpäin. Mitäs Ritva, erityisesti juuri julkista puolta ajattelin, niin minkälaisia innovaatioita siellä voisi ottaa käyttöön? No tällä hetkellä me tehdään perheystävällisen Helsingin kriteereitä. Ja yhteensä Väestöliiton kanssa, että meillä on yhteinen hanke siinä, että, ja sillä halutaan myöskin tietysti valmentaa meidän esimiehiä. Kaikkein eniten, mikä mä sanoin tosi alussa, niin perheet toivoo työajan duunaamista. Eli että sallitaan aika väljästi työaikoihin, että sä voit vaikka jonain päivänä, että sä vaan tulet niin kun ilman, että sulla on erikseen sovittu pysyvästi ja aina ja ikuisesti, niin tuut iltapäivällä, teet pitkän tai tuut poikkeuksellisen aikaisin ja pääset siis yli normaali joustojen. Eli, ja meidän ongelma on se, että tietysti kun on palvelutehtävä ja siinä selkeät kriteerit, niin siellä esimiehet paikallisella tasolla vastustaa tätä. Ne niin kun näkee, että mutta me halutaan niin kuin lisätä näitä joustoja tuota työaikoihin. Sitten meillä on tämmöinen paluun verkosto, että kun tulet perhevapaalta takaisin töihin, niin sitten sut kutsutaan, sä voit osallistua, jos haluat, tällaiseen paluuverkostoon. Ja se, mikä me tehdään perhevapaille ja ylipäätään, jos olet esimerkiksi sairauden takia poissa Helsingistä, pidetään yhteyttä. Kutsutaan meidän juhliin. Työkaverit esimerkiksi soittelee silloin tällainen, että mitä sulle kuuluu ja kerrotaan, mitä työpaikalla tapahtuu, että se yhteys ei katkisi, että on helpompi tulla myöskin takaisin. Mitäs Ville sanoo tähän? Joo, siis tähän, mitä muut on sanonut, niin kyllä se hyvä johtaminen ja se että työ on mielekästä, niin hyvässä johtamisessa ja organisoinnissa, niin se, että kun kysellään työn viihtyvyyttä, niin yleensä keskeisin korrelaatio on sen välillä, että viihtyykö töissä, niin siihen, että voiko vaikuttaa työnsä sisältöön, sen mielekkyyteen ja työaikaan. Eli juuri tämän tyyppiset joustot, mitä tässä edellä olevat puhuu, niin niitä pitäisi pystyä ottaa käyttöön ja siinä on hyvä johtaminen paikallisesti keskeistä. Varmasti paikallista sopimista tarvitaan, mutta myös lainsäädännöstä sellaisia yleisiä puitteita, jotka joustuvat mielekkäästi. Mutta sitten tullaan ihan konkreettisiinkin ehdotuksiin. Yksi asia, mitä minä edistin ympäristöministerinä, joka on iso osa myös työ- ja perhe-elämän yhteensovittamisessa, on etätyö. Suomessa ei osata johtaa ja järjestää etätyötä niin paljon kuin taas mahdollista. Miksi ihmeessä kaikki Helsingissä jonottaa Kehä Kolmosen ruuhkissa tunnin päivässä aamuin ja illoin samaan kellonaikaan, kun useilla on sellaiset työt, että sinne ei joka päivä tarvitsisi mennä työpaikalle, vaan ehkä yhden päivän viikossa voisi tehdä kotoa, tai voitaisiin mennä eri aikoihin. Että kaikki työnantajat ja ihmiset häviää siinä, että miksi sen työn pitää joka työpaikalla alkaa samaan aikaan. Että jos osa aloittaisikin 10 ja toiset 7, niin ei olla kaikki Kehä Kolmosen ruuhkissa. Että niin kuin, että yhteiskunnallisessa optimoinnissa on aika paljon tekemistä vielä, ja se, että etätyössä, niin siirryttäisiin yhä enemmän ymmärtää se, että kun työn luonne on muuttunut, niin työpaikoilla ihan uudella tavalla siis tavallaan monet työnantajat tekee tämmöisiä niin kuin tiimityöskentelytiloja, jossa ollaan kerran tai 2 kertaa viikossa paikan päällä ja loppu voidaan tehdä vaikka kotona. Sitten on helppo hakea lapset päivähoidosta joustavasti ja se arki on joustavampaa. Etätyö ja työn suunnittelu lastenhoidon kannalta järkevästi myös sen työajan sisällä, niin siinä on iso kysymys, joka helpottaa ennen kaikkea näissä älytöissä. Yksi toinen esimerkki, jonka nostan esille, liittyy yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen. Me ollaan nyt valtuustosalissa
Ruotsissa on aika yleistä, että kunnilla ja eduskunnassa on lapsiparkit, erityisesti sellaisissa töissä, niin kuin poliittiset luottamustoimet, joka tulee iltatöinä niin kuin normityön päälle, niin Suomessa niitä lapsia on vaikea saada hoitoon, kun yhtäkkiä tulee ylimääräisiä kaupunginvaltuuston tai kaupunginhallitusten tai eduskunnan kokouksia. Miksi ihmeessä meillä ei ole eduskunnassa lapsiparkkia? Miksi ihmeessä parin kaupungilla ei ole lapsiparkkia työntekijöilleen tai poliitikoilleen, jotta ne voi sitten viedä ne lapset sinne joitakin tunteja päivässä silloin, kun on niitä kokouksia? Että se lapsiperheiden yhteiskunnallinen osallistuminenkin heikkenee, ja kunnissahan meillä valtaa käyttää aika paljon eläkeläiset sen takia, että valtuustoihin heillä on aikaa, niin eläkeläiset istuu valtuustoissa sitten päättämässä, kun nuoret ja lapsiperheelliset ei ehdi. No tässä oli yksi konkreettinen ehdotus taas. Mitäs Mikko, onko SAK:n näkökulmasta, minkälaisia ideoita sinne työpaikoille voisi tuoda? No oikeastaan tuli näistä aikaisemmista hyvistä puheenvuoroista vaan sen mieleen, että toki niin kun puhutaan siitä, että mikä tässä niin kuin työ- ja perhe-elämän yhteensovittamisessa niin kuin auttaa, tämä niin kuin joustavuus ja itseohjautuvuuden lisääminen ja mitä se edellyttää, niin nostaisin tämän hyvän johtamisen lisäksi vielä kyllä sen, että olisi hyvä, että työyhteisössä olisi niin kuin yhteiset pelisäännöt, että se olisi kaikille selvää, että millaiset olosuhteet ne on, joissa niin kuin sitä joustoa tehdään, koska usein sitten näissä äkillisissä tilanteissa, kun pitää sairasta lasta hoitaa, niin se on kuitenkin sitten joku toinen työntekijä, joka ne työt sitten loppuviimein tekee, että jos se on niin kuin työyhteisössä ymmärrys siitä, että millaiset olosuhteet ne on, jolloin voi niin kuin ikään kuin tulla siltä työkaverilta ne omat työt siihen olemassa olevien lisäksi, niin luulen, että edesauttaisi sitä toimintaa siellä työpaikoilla. Ja sitten luin tuossa alkuviikosta, muistaakseni Iltalehdestä, oli tämmöinen Varova Oy, joka oli tullut siihen tulokseen, että kannattaa antaa ylimääräinen joulunajan palkallinen loma, kun se jouluaika on hiljempaa ja sitten ikään kuin tämä toimitusjohtaja perusteli sitä sillä, että kun tosiaan niin työntekijät saavat olla perheittensä kanssa joululomalla, niin tulevat virkeimmänä töihin ja sitten tammikuussa, kun taas toiminta niin kuin käynnistyy ja aktivoituu, niin sitten ovat paremmin levänneinä ja jaksavat tehdä parempaa duunia. Kiitos. Mitäs EK:lla, onko teillä valtti takataskussa ja mitäs tämä Varovan meininki kuulostaa? Eri työtehtäviin tietenkin erilaiset ratkaisut sopii toisella tavalla kuin toisiin. Itse kun mä nyt viimeisimmän rekrytoinnin tein hänen kanssa tämän meidän vastuualueen työntekijän kanssa etätyösopimuksen siitä, että hän tekee merkittävän osan, hän on siis ihan täyspäiväisesti töissä, mutta tekee merkittävän osan työstään etätyönä. Ja tämä sopii tämän kaltaisen, hän on siis asiantuntijana, juristikoulutukselta asiantuntijana EK:ssa, se sopii tällaiseen asiantuntijatyöhön erittäin, erittäin hyvin ja uskon, että tämän käyttöönotto laajentuu. Mutta sitten on tietenkin sellaisia työtehtäviä, että ei niitä voi etätyönä hoitaa. Et jos olet sairaanhoitaja terveyskeskuksessa Helsingissä, niin kyllä sun pitää olla paikalla siellä. Tai sä olet HUSissa leikkaava lääkäri, niin et sä sieltä niinku etänä ole, vaan kyllä sun pitää tulla ihan sinne leikkaussaliin paikalle silloin, kun on sun vuoro leikata. Tai Alepan kassa, niin sekään ei voi, hänkään ei voi ihan etänä hoitaa sitä kassatehtävää, että nämä vaihtelee paljon ja sen takia myöskin tämä termi, mikä nyt on tullut jo monen suusta, niin tämä paikallinen sopiminen, niin paikallisesti pitää pystyä sovittamaan näitä asioita. Ja kyllähän nyt ne eri yritykset on tehneetkin, niin kuin sä nyt mainitsit muutamia esimerkkejä, että joissakin työpaikoilla, niin esimerkiksi no Microsoftilla mekin on siellä käynyt ja siellä on se, lapset voi pelata. Ihan kaikki työpaikat ei ole niin mielenkiintoisia, että sinne voi niin kuin pleikkapelejä, että mä en tiedä, että mitäs nämä meidän pojatkin, jotka nyt tuli tänne paikalle, niin kuinka ne EK:ssa ei ole niin paljon mielenkiintoisia pleikkapelejä, mutta isi voi kertoa juttuja SAK:n pojista. No niin, tähän onkin hyvä lopettaa. Meillä on 5 minuuttia aikaa vielä tässä näin. Ja ihan loppuun lopetetaan ihan täsmällisesti, että aikataulu pitää, niin jokaisilta tänään Väestöliitto on haastanut Juha Sipilän hallituksen työskentelemään itse perheystävällisesti. Eli ihan henkilökohtainen haaste Sipilän hallitukselle. Mutta mä otan vähän, ei henkilökohtaisesta haasteesta, me puhuttiin, joten kaikki olette tehneet hyvin paljon omassa elämässänne työn ja perheen yhteensovittamiseksi. Mutta kysyisin, mitä lupaatte, mihin jokainen teistä sitoutuu, mitä aikoo edistää tämän loppuvuoden aikana siinä asiassa, että työn ja perheen yhteensovittaminen muuttuisi helpommaksi Suomessa?
jos aloitetaan vaikka Eijasta, sä olette varmaan Väestöliiton edustajana kaikista eniten miettinyt, niin muut saa vähän miettimisaikaa tässä. No, jos ensinnäkin tietysti Väestöliitto tekee kaikkensa, että tämä kampanja lähtee elämään suomalaisilla työpaikoilla ja suomalaisissa perheissä. Eli että ihmiset ottaa vallan omiin käsinsä ja muuttaa tätä tilannetta. Erityisen tärkeä se on nyt, kun on monella tavalla vaikeat ajat, niin tässä on tämmöinen asia, jolla me voidaan rakentaa niin kuin myönteistä tulevaisuutta. Kaikki hyötyy. Ja sitten ehkä Väestöliitossa niin lupaan siellä, jos vaan talousjohtaja suostuu, niin korjata sen epäkohdan, että isyysvapaalle jäävän etuudet, palkkausetuus on huonompi kuin äitiyslomalle jäävän. Se on hieno konkreettinen lupaus. Antti Neimala, Suomen Yrittäjät, mitä sinä lupaat? No tota mitä Eija äsken lupasi, mä voin luvata, koska Suomen Yrittäjistä tämä asia on jo hoidettu. Me ollaan siinä aika hyviä. No mitä taas sitten niin meidän järjestön toiminta ja tavoitteisiin tulee, niin ehkä ei kannata enää kovin voimakkaasti korostaa sitä, että se paikallisen sopimisen lisääminen olisi kovin tärkeää ja sen edestä me tässä kamppailemme. Me henkilökohtaisesti taas osana meidän organisaatiota, niin tämänkin keskustelun innoittamana voisi miettiä sellaista tapaa, jossa sen tiimin kehityskeskusteluita käydessä esimerkiksi käytäisi näitä perheen ja työn yhteensovittamisasioita systemaattisesti läpi. Sitä ei oikeastaan systemaattisesti tehdä, vaan sitä tehdään ikään kuin tilanteittain ja tässä voidaan tehdä parannus. Hieno edistysaskel sekin. Mitäs Ritva Viljanen, Helsingin apulaiskaupunginjohtaja, mitä sinä lupaat? Mä lupaan, että sen jälkeen kun me ollaan saatu perheystävällinen Helsinki määriteltyä, mitä kaikkea se on, niin sitten mä vien sen PKS-kaupunginjohtajien joukkoon ja sitten vähitellen vallataan koko Suomi ja kaikki Suomen kunnat, että on määritelty perheystävälliset kunnat Suomessa. Sitten ihan henkilökohtainen lupaus. Mä haluan sanoa nämä luvut kuitenkin, koska Helsinki on... kun mä viimein löysin ne, niin on sillä tavalla edistyksellisempi kuin muut Suomet. Eli nämä on paremmat luvut kuin keskimäärin. 99% helsinkiläisistä, jotka on meidän kaupungilla töissä, niin käyttää isyysvapaata. Kyllä, mutta hoitovapaata vain 5% miehet. Tilapäinen hoitovapaa 18% miehet. Vanhempainvapaa 8% miehet. Eli, ja nämä on paremmat luvut kuin Suomessa keskimäärin, mitä meillä tapahtuu. Tämä tilanne, vaikka lähipiirissä tuntuu, että on mennyt parempaan, niin tämä tilanne ei ole näin, kuitenkaan tilastojen valoissa niin kuin mitenkään hyvä. Eli kun mulla on kaksi tytärtä, jotka ovat siis 24-27, poika kavereille sanoin, että nyt on aika, jos aloitte lapsia tehdä, niin käyttää sitten hoitovapaata ja vanhempainvapaata. Ei vaan meidän tyttäret. No niin, mahtavaa. Mitäs Ville Niinistö, vihreiden puheenjohtaja, mitä oppositiojohtaja lupaa? No mä voin vannoa ja vakuuttaa, että lupaan levittää perheystävällisyyden ja tasa-arvoisen vanhemmuuden ilosanomaa jatkossakin. Se on ollut mulle intohimo politiikassa koko ajan. Ja sitten mä voin vähän kevyempänä sanoa sen, että tuossa vaalien jälkeen jo tuli yksi asia oman perheen osalta hoidettua kuntoon, kun kerroin tyttärelle, että joka on perheessä siis se tosiasiallinen päällikkö, Niinistöt on jääräpäitä ja erityisesti hän on sellainen. Niin kerroin, että kun me voitettiin vaalit, mutta että nyt jäätiin kuitenkin oppositioon, niin sittenhän oli vaan sitä, että jee, se tarkoittaa sitten sitä, että susta ei tule ministeriä. Ja mä olin silleen, että joo, sitä se tarkoittaa. Ja sitten hän jatkoi, että no joo, sit se tarkoittaa sitä, että sä haet joka päivä mut iltapäiväkerhosta ja kukaan muu ei tule hakemaan. Ja joskus sä haet jo ennen 5, jopa 4. Ja mä noudatan tätä hänen ohjettaan nyt. No niin, mahtavaa. Mitäs Mikko, mitä sinä lupaat? Mitä SAK:n edustaja lupaa? No tässä vähemmälle keskustelussa jäi se itse asiassa, mitä mä teen duunikseni koulutuspäällikkönä SAK:ssa, niin nämä koulutukselliset asiat ja olen vähän huolissani tästä varhaiskasvatuksen ja päivähoidon tulevaisuudesta, että aika kovia leikkauksia subjektiivista päivähoito-oikeutta ja ryhmäkokojen kasvattamista suunnitellaan ja se raha, mikä käytettiin autoveron laskemiseen, niin säästetään sieltä suurin piirtein sieltä päivähoidon kokonaisuudesta, että mä lupaan kyllä niin kuin pitää opetusministerin hyvin informoituna siitä, että miten nämä säästöt kannattaa tehdä järkevästi, ei tyhmästi. Mikko kuulostaa enemmän opetusministeriöltä.
sieltä tuli spontaanit aplodit. Mitäs Ilkka Oksala, EK, mitä sinä lupaat? No, lupaan taistella maalla, merellä ja ilmassa paikallisen sopimisen puolesta. Se ei liene yllätys. Mutta sitten tässä omassa johtamisessa, niin tämä oli, kuka teillä nyt tuossa aiemmin totesi tämän, niin aion kyllä jatkossa, kun käyn meidän vastuualueen työntekijöiden kanssa asioita läpi, niin käydä myöskin tämä työ- ja perheen yhteensovittamisen ihan oikeasti, koska mulla on aika paljon senikäisiä työntekijöitä, että heillä on alle kouluikäisiä tai sitten ala-asteikäisiä lapsia, että tämä on ehdottomasti otettava. Ja sitten oman ajan käytön, niin lupaan tehdä sellaisen aina iltapäiväisin kohtuullisen hyvän tarjouksen aina palkansaajille, johon kannattaa tarttua. Niin, että kaikki päästään ajoissa kotiin. No niin, kiitos, lämmin kiitos yleisölle. Mä aika lopussa. Antakaa vielä isot aplodit meidän loistaville panelisteille. Seuratkaa tätä Väestöliiton perheen työn yhteensovituskampanjaa netissä. Hashtag syy löytyy materiaalia verkosta. Kiitos vielä panelisteille. Kiitos juontajalle.